Tää on jo tota... Eikö se on niin iso, että ei se tuu sieltä ihan... Ei se sieltä. Se oli kympin lohi. No nyt lähti. Vähän tunssilla kato pilkkuja ja sit se on tommonen pikkunen... Symboli. Ei sanota mikä, mutta siellä on semmonen... Siinä on kivekset ja aisa. Siihen se otti. Siihen se otti. Noniin. Mites homma lähtee liikkeelle? No nyt me tultiin tähän vesille ja tota... Otettiin kurssia tästä ja syvennettiin on muita veneitä ympärillä ja lähdetään kamoja laskemaan. Uistelunopeus on sulle kohdilla, että semmonen 2,5-3 solmua. Eli jotain 5-6 kilsan välissä. Niin. Lähdetään laskemaan tästä. Uloimmat vavat lähtee pintaan ja sitten ne syvenee aina lähemmäksi venettä, kun tulee. Et tota, mä en oo mikään pro näissä hommissa. Tota. Mut kyllä mä välikaloisaan ne. Sitten ne on vähän... Joo, ja tää on aika hauska, kun tää vene on tehty, niin tää on tämmönen monitoimivene, että tällä heittää haukea ja taimenta ja kaikkea mahdollista, ja sitä voi lohtakin vetää. Joo. Se on, kun jaksaa tehdä vaan. Niin, niin sulla on keulakone tuo alhaalla. Joo, se on autopilottina toimii. Aa, eli kone vetää eteenpäin ja sitten... Ja toi keulamoottori ohjaa suunnan vaan. Toimiiko se oikeesti? Toimii. Tässä me mennään koko ajan. Ei mun tarvii rattia käännellä. Vaikka tässä on tämän verran tuultakin, niin ei. Niin, tässä on nyt tässä. Jos enemmän tuulee, sitä se haukkaa ilman, niin sit se ei enää pidä, mutta... Jos tuulee niin kovaa, ettei toi keulamoottori pidä enää, niin ei täällä kannata vesillä ollakaan. Et... Niin. Eli paljon lasket ulos. Mä lasken tosta noin niinku eka 15 jalkaa, eli 3 metriä ja sit paino. Sit tota... Eli 5 metriä. Eiks 15 jalkaa? Niin, no 5 metriä suunnilleen. Niin. Sitten mä oon tossa 140 jalkaa suunnilleen. Joo. Ja sitten täältä tämmönen Ghostin tämmönen pikku plaanari vaan. Siiman päähän. Onks toi sun mielestä paras plaanari? Oh. Kaikki muut on ihan paskoja. On kokeiltu. Ja sitten tässä on näissä kotilaukissa, me pitää ne noin ihan säädetyessä niin, niin kuin kovaa ja pehmeä säätö tuossa tuon linksulla. Niin. Pitää ne aina kovalla. Niin. Ehkä hukkaa vähän enemmän kaloja tällä tavalla, mutta on niin paljon helpompaa, kun yksin vetää paljon. Niin, tota. Niin. Joo. Siitä. Räikkä päälle. Joo, laittaa tuosta seuraava vapa. Täällä tuli muuten viimeksi kala. Ai jaa, minkä kokoinen? Tää on takin, mitä se on 6-7 semmonen. Joo. Ruokakala. Mikä siima sulla on tossa? Olisiko tässä okuman nyt joku 046-047 nailoni vaan. Et sehän joustaa kuin kuminauha, mut ei se. Ja sit paino, minkä mitään? Painoinen paino. No mulla oli 7 tonne pintaan lähti. Ja mulla lähtee tohon nyt seuraavani 20. Joo. Sitten tossa on joku kuminauhan viritys, millä vedät sen kiinni. Joo, no tää on ihan tämmöstä ihan niin helppoa kollea voi. Et tohon lenkki. Sitten ottaa siimasta kiinni. Ja laittaa seuraavan lenkin. Aa, okei. Okay. Noin. Aika näppärä. Sitten jos sulla on kalaa kiinni, sä kelaat, niin sä kelaat. Sä voit kelaa tuon painon tonne noin, se sit menee itsestään siima, tai se kuminauha poikkinen. Okei. Okay. Jos ei se liivu tuosta noin plaanarin mukaan tuonne uistimelle, niin... Joo, aika näppärä juttu. On. Ei tää niin hankalaa. Porukka luulee, että on niin vaikeeta, mutta... Niin, ja sit toi Jonaskin lähti. Ja Jonas lähti tommoseen paljon pienemmään veneellä. Joo. Ei se ole siitä kiinni, että mikä koko ei, se on. Ei, se on vaan keli, täytyy vähän katsoa, kun pienempi vene. Niin, niin. Ja nyt me ajettiin tuosta Kungsjön rannasta, niin mitä, 5 minuuttia. Niin. Että täällä ei tarvi kauhean pitkälle ajaa. Taimen paikoit. Itse asiassa tuossa, kun ihan... luotojen ohi, niin me ongittiin siikaa siinä. Niin. Saatiinkin siitä kyllä. Joo. Onko se huomannut, että väreillä olisi väliä tässä? Jokaisella on niin omat. Toiset vetää raksia, toiset pelkkää peltiä ja toiset vetää kaikkea sekaisin. Ja joku vetää jopa houkutuslevyjä perhoa ja joku vaappua. Ja... En tiedä. Se on vaelluskaloja näin. Se on vähän niin kuin joellakin kalasta. Eihän sielläkään mitään luomua käytetä, kun nehän lyö vain ärsytyksen kohteeksi. Niin. Kyllähän ne täälläkin syö, mutta... Tota... Joo. Vähän niin kuin mihin luottaa itse.
Niin. En tiedä. Ja sit menee takiloihin menee monta vapaa. Lähtee 3 per takilo. Et mulla on niinku 16 vapaa vedossa. Yleensä. Tarviiks täällä mitä lupia? Ei. Kun me mennään tossa noin niinku ei kenenkään vesillä ns, niin et se rajahan menee tässä vähän matkan päässä vaan. Ei lupia tarvii täällä. Ja se 4 mailin, tota, 4 merimaili, siinä on se rajoitus nykyään kalasta, tai niinku se saalisrajoitus. Et sä et saa ottaa niinku, kaikki saa ottaa ylös, kun se on ahvenmaan niinku 4 metriä, tai 4 merimailia siitä sisäpuolelta. Onhan ne lohisaalisrajoitukset nykyään. Et sieltä se ulkopuolelta saa ottaa eväleikattua. Tuossa niinku Ruotsin puolella. Mikä osuus, prosenttiosuus on eväleikattu? Ei mitään tietoa. Mä saan viimeinen kala, kun mä sain eväleikattu. Ja kyllä niitä tulee aika sekaisin. Yleensä aikaisemmin tulee luomukaloja ja sitten vähän myöhempää tulee istareita. Mutta tänne ei oikein kalat vissiin tullut vielä. Kuulin vähän huhu, että oli niinku viime viikon tullut Etelä-Ruotsista vielä tosi hyvin kaloja. Siis semmoista sekaa kokoista, eli kaikkea 7 ja 15 välissä. Täällä on nyt tosi paljon isoa Ahvenanmaan vesillä. Se on tosi iso tai tosi pientä, eli se on joko syönnöskala tai sitten se on vaelluskala. Mut niitä pienempi tai niitä niinku sekaparvi, isoja parveja on tullut vielä. Mitä on isoimpia, mitä olet kuullut tältä vuodelta? Olisiko ollut joku 22 vai olis? Niin mä en tiedä, onko se Ahvenanmaa. Sittenhän tuossa oli yksi porukka oli vetämässä tuossa niinku periaatteessa Kustavi-Tjökkari väliin, eli niinku tota välisaaristoa. Niillä oli 23 kiloinen siitä iso. Niin Pekka Laitinen vai? En tiedä mikä Laitinen tai Pekka tai Seppo olikaan, mutta sieltä oli tullut. Joo, se on mun... Ne oli ollut viikon siinä vetämässä. Se on varmaan jotain sun tuttuja. Joo. Ne oli hienon kalan saanut siinä. Joo. Joo, ne oli saanut jonkun 20, en mä muista miten iso tarkalleen. Mutta... Joo, ne oli siinä välisaaristoa vetämässä. Joo. Joo, ne oli viikon siinä. Noita tapahtumia oli siinä. Ja... Yksi 10 kala kyytiin vissiin ja yksi semmonen isompi. Joo, se on kyllä komea semmonen. Se on oikein pötkäle se. No se on semmoinen 1,5 tunnin sessiä, kun sellaisen kampeen ylös. Niin, no mä oon kuullut porukalla mennyt vielä kauemminkin niiden isojen kanssa. Niin. Ihan tuntikaupalla. Laittaa tonne vaikka, niin 50. Tuossa on tommonen erilainen puntti, tommonen, kun laitetaan tuon siiman päähän vaan. Ne avaa sit huoneet, nää menee sinne meren pohjaan, kun on kalaa kiinni. Sillä on mitään chanssiä saada niitä ylös siitä enää. Niin, eli, joo, eli kun sulla on se kuminauha, niin sä vedät sen tässä veneessä, niin että se tippuu tähän veneeseen. Niin, yritän ainakin jo. Joo, niin sitä minäkin, ettei se. Ettei sitä tuonne mereen laita. Niin. Superkruusi. Näitähän noi raksimiehet käyttää, nehän on niitä ihan suosioita nää kanssa. Pystyy katsoa, jos sulla on vaikka tossa, niin sä oot tuolle kalaa kiinni keskinpäin siihen vapaan, niin kun ne tarvii koko sivu purkaa, niin sä voit laskea sinne väliin uudestaan vaan takas. Tai jos sun näkee, miten? No sehän voi tota, jos Julia paskaa näkee, että uistimet se jää niinku raahaamaan, että sä näet, että sulla on paskaa uistimessa kiinni, niin se voi pykästä irti ja sit laske takas sinne väliin. Jos on isot kelkat, niin sun täytyy joko laske kaikki vavat tai nostaa kaikki vavat tai sinne ei niinku pysty niin, väliin niin uittamaan. Niin, isoihin kelkoihin verrattuna. Niin, joo. Isoihin kelkoihin, niin siellä ei pysty väliin uittamaan niitä millään. Kyllä. Joo. Tuleeko täältä meritaimeni ikinä tällä? Harvoin. Kyllähän niistä väliin kuulee, mutta tota... Entä nokkahauki? Niitä tulee jo. Niitä tulee. Vähän enemmän vauhtia tuonne vielä. Ja mä oon pari kertaa päässyt pitelemään sitä lohta, mutta en oo saanut ylös. Joelta siis on saanut, mutta en oo mereltä. Nyt otetaan. Mitä mulla on ollut tänä vuonna? Niin mulla on ollut... Onko mulla 6 vai 7 kalaa kiinni, 2 mä oon saanut ylös. Niin, että ne karkailee niin usein. Niin. Hyvä vaan. Hyvä vaan. No joo, jos siitä saa yhden tämmösen 10 kalan, niin siitähän syö vaikka kuinka niin, kauan. Niin, ja tää urheilukalastus, että jos ne nyt karkaa, niin hyvä vaan. Siis ei se niinku hyvä, mut... Se, että on niinku napannut, niin se niin, vähän aika, vähän jännitystä, että se on tota... Ei kukaan tän kalakilon takia täällä ole. No, ei, no onhan niitä, varmaan niitäkin, mut... No ei me ainakaan. Ei me olla.
Mutta ei me kyllä, mä kyllä takaskaan sitä heitä. Ei. Jos sen saa ottaa ne. Ei, kun mun mielestä sit se on silleen mun tyhmää, kun sä niinku taistelet niitä isoakin kaloja ja tuossa tappelet helvetin pitkään. Ja nehän voi kuolla siinä niinku väsytyksen aikana kanssa stressistä, tiiäksä. Ja lähtee niitä sit vapauttamaan. Niin mun mielestä semmonen pyydä ja catch and release niinku vaelluslohen perään, niin se pitää mun mielestä laissa kieltää. Se on ihan niinku helmisen nää. Oho. Helmisen viisauksia. Helmisen. No mut onhan se niin. Niin, näinhän se on. Niitä on kuullut juttuja moni, kun Ruotsissa ne ei saa ottaa, niin kun ne on tuota päästy isoon kaloon, sit ne on nähnyt vähän pääsi kelahtaa pintaan ja hylje ottaa se. Ai ei siinäkään mitään järkeä ole. Niin. Et joku antaa niin kalasta, että saa ottaa ruokakalan tai sitten ei saa ottaa ollenkaan. Että tommoset saatana hölmöilyt sieltä. Noiden päättäjien puolesta, kun ei tiedä mistään mitään muutenkaan. Niin. Onko tässä jotain kiintiötä? No ammattikalaisille on kiintiö, mutta meillä niin uistelukalastuksessa ei ole kiintiöitä. Että. Ja tämä veto-uistelukalastus, niin, niin pienet määrät kalaa, kun tällä tavalla tulee ja tunteihin nähden, niin tämähän on ihan niin kuin, hölmöyttä. Siis ihan oikeassa, jos kalat niin kuin, lasket, niin mitä tuossa tietää, että olisi ollut mantriotkin, on ollut viikon tässä vetämässä, niin kuin sanotaan, että vähän päälle 100 tuntia on varmaan tämä hinannut ja saanut 2 lohta. Niin. Niin se ei sitä, vaikka sulla on 100 venettä, niin se tekee 200 kalaa. Se on yksi verkko yhden yön aikana. Niin. Hyvänä yönä, tiedätkö, niin se on niinku... Niin. Mutta tuohan noi niinku saarelle rahaa hyvin. Juu, no sehän just se, mun mielestä tähän pitäis niinku saada jatkaa tätä harrastusta kans, koska... Joo. Se on, ja se sit on se... Ahvenomalle tosi tärkeä, kun täällä on mökki kyllä ihan täynnä tossa koko kevään. Niin. Joo, ja sit se kynnys, että ei tarvi olla mitään semmoista niinku miljoonan venettä, että voit... lähtee tänne. Tääkin on iso vene, mutta paljon pienemmillä. Ja... Joo. Mutta on sit, jos on liian pieni vene, sit kannattaa oikeasti miettiä sitä keliä, että ei se ole kivaa sitten. No joo, tämmöseen kelinä, tääkin on, mutta tääkin on, tääkin on sille ihan raja. Siinä menee ilmani muuten siellä meidän ulkopuolella. Joo. Laskee kamoja kans siinä. Mä tuun siihen joo, ja sitten se, että jos sä lähet viikoksi tänne ja täällä on kova tuuli, joo. Menee vähän niin hukkaa se homma, jos on pelkästään lähtenyt lohtakalasta. Niin, mutta silloin pääsee voi lähteä meritaimeta heittämään. Ja... Niin, niistähän tulisi vielä. Okei, eli jos aloittelija lähtisi, niin monella vavalla lähtisit silloin? Mä lähdin silloin, kun mä aloitin, mulla 9 vapaa. Ja mä saan kalaa joka reissuun. Miten sä laitoit ne vavat silloin? No mulla oli silleen, mulla meni niinku 4.5 ja mulla meni yksillä, sillä dipsillä meni tuohon veneen taakse. Niin eli ei tarvii olla edes noita takiloita? No ei, ne takilat on ihan turhii. Ihan perseestä, jos mut kysytään. Mä oon yhden kalan saanut niin tänään vaan, mutta niitä saa ehkä 1-2 kalaa vuodessa. Ja ne on aina yhtä kovin usein vedossa, kun ne pintavavaatteet. Ainakin Ahvenanmaalla. Mähän tiedän Helsingin edustallahan, että saa tosi paljon takilakaloja tanssia. Se riippuu vähän. Se riippuu vähän. Mut mä en oo mikään spesiaali, mut mä en oikein noita. Eli joo. 4 tuommoista pintavapaa vaan. Ja oon mä nähnyt porukka, kun pitää 6 ja saa kaloja ihan hyvin. Joo. Ja väliin mä tiedän tuossa kisoissa kanssa, mä tiedän yksi tiimi, kun ne otti tuonne, voitti yksi vuosi Ahvenanmaan trolling-treffin, ne rupes poimii vapoja pois. Ne rupes kalat syömään kiinni. Ai jaa. Harvemmin se uistimen määrää. Niin. En tiedä. Mitä tapahtuu, jos johonkin vapaa nappaa kala kiinni? Kyllä sen huomaisit. Ei, mutta mitä pitää tehdä? Eka kuulet jarru lähtee, niin mä yleensä lyön tuosta cruise controllista vähän enemmän kaasua. Saa vähän enemmän vauhtia, että se kala koukku tarttuu paremmin, että se liukuu tuohon veneen taakse. Sitten vetää takilat sivuun tai lähtee nostamaan. Sitten väsyttää ja katsoo vähän, miten kala käyttää. Väli joutuu repiä kaikki vammat pois ja väli riittää, että sulla on kaikki vammat vedossa, että saat sen nätistä tuohon viereen kuitenkin. Se on ihan tilanteen mukaan. Niin, että noit kaikki ei oteta ylös? Ei, en mä yleensä. Mulla on aina kaikki kamat vedossa. Hyvin se on mennyt tähän asti. Joo. Niin, voi vähän lähteä levittämään tai takilakin voi laittaa syvemmälle menemään ettei, ja uistimiin kiinni, mutta... Niin. Ei sit tarvi hirveästi kikkailla. Joo. Koska vene liikkuu eteenpäin aika nopeasti kuitenkin koko ajan. Ei se hirveän pitkälle sit pääse lähtemään. Eli toi, mikä tulee tuonne takilaan, niin paljon se laski tulos sitä? Joo, mä lasken ne. Toisen puolen, eli mä laitan sille, että mä laitan joku 40 jalkaa, 30 jalkaa, 20 jalkaa. Ja sit mä päästän tänne aika syvälle.
sitten tuohon pinnempaan, niin mä laitan no, sulle saman verran mä laitan siihen kanssa, kun ne menee niin eri syvyyksissä. Niin. Et aika lähelle kuitenkin. Mä tiedän, että näitäkin jokainen tekee eri tavalla, mutta se on mulla toiminut parhaiten näin. Tai toiminut, mutta ne kalat, mitä on tullut, niin on tullut ihan täällä samalla menetelmällä. Lähdetkö se sitten menemään? Sun on 3 metrin välein tuohon noin. Laittaa uistimen. Tää sinne nyt houkkari väliin. Ja... No niin, siinä kunnon lätkä tossa. No on joo, mutta en tiedä. Monet tykkää, mä luulen, että täällä pelottelee kalat pois vaan. Huonot houkutuslevy paljon. Niin... Mä laitoin kerran tommosen... Tai laitoin isot koukut tollaseen ja koitin heittää haukeen ja kyllähän joo. Siihen hauki tokas. Se oli aika hankala vaan heittää. Joo. Mä et tiedä Veenerin, se Vetterin, esimerkiksi toi Iidman jo kouluaikoihin tota paljon. Paljon tota... uistelun, niin siellä on tota... Niillä oli noissa takilan painoissa kyllä hauehampaan jälkiä. Kun ne uisteli sitä järvilohta siellä. Niin. Ja järvitaimenta ja mitä se kaiken näköis siellä, niin oli tota... Aika hauska. Joo. No jo ihan niinku Helmisen pajan tuotantoa. Ai jaa? Joo. Eli nää sä oot ostanut jostain ja sitten ton putket? No putket mä teetin tota... Yhdellä pajalla teetin, että ne teki tohon 15 asteen tommosen mutkan ja... Sit putket siihen kivaan ja... Tuossa on me kiinnikäytet, mä voin näyttää sen kun lähetään, mutta tuosta ruuvi auki ja taitetaan vavat sisään kun ajetaan. Ja... Kun ei näihin silveriin saa mitään järkevää koskaan, niin se on aina pakko kaikki itse näihin tehdä. Harmi homma kyllä. Hienoja veneinä on, mutta ihan paskoja ne on kalastukseen muuten. Jos ei itse niitä, no ei, mutta totta se on. Katso jokaisen loppualkoon silveri, ne on itse köhännyt niihin kaikkeen. Niin. Johan tää nää takaheittotilat sä oot tehnyt ite. Juu, ja, ja kaikki nää niinku tämmöset näin. Noin lukot täytyy ite porata. Kun tossa etuheittotaso on, niin jos olet etuluukkuun käyttänyt, niin pitää aina heittotaso irrottaa, niin kun pääsee luukkuun. Ne on ihan älytön mun mielestä. Niin. Kyllä mä niitäkin ymmärrän, koska ei toi kalaveneitten se markkina kuitenkin niin kauhean iso Suomessa on. Niin. Onks toi puun näköinen juttu, niin onks toi kans niinku vakio vai onks se laitettu tähän myöhemmin? Mikä? Toi niinku se heittotasolla oleva toi... Tää foomi tos. Niin, ei, se on, foomi? Se on Biltemasta vaan. Ai jaa. Biltema semmoista Eva-foomia. Niin. Niithän näkee kaikissa kalaveneissä nykyään melkein. Joo, mä katsoin eka, että se on puuta, mutta eihän se... Ei se ole puuta. Se hyvin pitää kengät kyllä, että se on. Niin, ja sit se ei ole niin kylmä ja kova, kun tos istuu tos takaa. Ja... Joo. Hei. Sitten aletaan vetää. Ai niin, sit siellä on toi live. Joo, katsotaan, jos ne yritetään toi takila tosta jostain sinne. Keinuu niin kovin, niin siellä ne heiluu. Missä on takila? Toinen, no se näkyy tuossa kulmassa, näkyy joo. Toinen ja toinen näkyy sitten tuolla. Ja siellä on joku perässä jo. Ai jaa, missä? Kävi vilahtaa tuossa 2-5 kohtaa. Ei tää keinuu niin kovin, ei sitä pysty kohdistamaan niin tarkasti nyt. Niin. Mut tuot pystyy näkemään kaloja. Joo, pystyy. Ja kun se on zoomattu, kato niin matalalle kuitenkin nyt, niin se piirtää sen lohen niin kuin hylkeenä melkein. Niin, sitten ei kyllä jää epäilykset, mikä se on siellä. Ei. Ei tarvi miettiä. Ja sä oot yhdistänyt ton keulakoneen tuohon näyttöön. Joo, niin mulla on tossa noin, että mulla on tossa siinäkin, että se on moottori päällä, moottorin tehot, autopilotti päällä. Niin tossa mä sit siirrän niin kuin, ihan niin kuin normaali autopilotti tossa noin vaan. Muutama aste. Kerran kun painaa, se aina asteen siirtää sitä kurssisuuntaan. Niin. Nyt kun sä etit näitä ajolinjoja, niin mihin sä... Ajolinjoja vai? Niin, tuolla sille, kartalta, niin kyllä sä lähdet ajaa. Tuurin mukana vaan. Eli sulla ei ole silloin mitään matalikkoa, mitä sä kierrät vai? Ei, eikä toki ihan... Onhan tuossa noita niinku 70 töppiä ja... Tuossa on toi linnun nokka. Ja sit tuossa on lohipyrstö. Sitten täällä on tää... Mantereja tulee vielä raaka, tuossa on koiranpää vissiin. Sit tuossa tulee kortsu. Siitä on muutamia kaloja joskus tullut. En tiedä, tolleen ne häslää. Mä en usko, että se on mitään väliä, ne kalathan vaeltaa.
Et siinä pitäisi, jos pääsis, löytyisi joku hyvä sovellus, voisi katsoa merivirtauksia hyvin, niin niitähän voisi katsoa, että miten päin vesi virtaa, mihin päin ne menee. Mikä olisi niin kuin paras ajankohta? No mun mielestä se on nyt. Silloin, eli kun juhannusta. Niin, 2 viikkoa juhannusta siinä. Mun mielestä se on, kun mantereet tuleva porukka, niin ne vetää täällä jo toukokuussa, niin kun ne haluaa niitä isoja, mutta ei täältä hirveän niin kuin niitä määriä ole sitten. Eli isot tulee yleensä alkukaudesta, eli toukokuun alussa ja sitten joo. Pienempi. Mihin asti täältä saa? No saahan niitä, että me täällä lopetetaan sen juhannuksen, koska juhannuksen alkuiset on niin paljon irtoroskaa vedessä jo. Niin se menee tuon uistelun niin hankalaksi, kun on niin paljon paskaa joka puolelle. Saa se tähän heinäkuun asti varmaan. Ja mä ehdän, täällä olisi yksi paikallinen, se Markku Aho, sehän vetää vuoden ympäri tuolta. Talvisin se vetää syönnöslohta tuolta Ahvenanmaan pohjoispuolella. Saiko se helmikuussa tänä vuonna ekaan lohen täältä eteläpuolelta? Ai jaa. Se on semmonen ihan HC-jätkä, se on aina vetämässä vaan. Niin. Sitten se kiikarilla onkin kampelaaja. Millä? Kiikarilla, semmonen veljelaiskiikarilla. Onkin kampeloita. Miten se on nyt? Mä en tiedä, mä oon vaan kuullut miten se on vaan kertonut, mä en ite koskaan ollut mukaan, mutta semmonen veljelaiskiikari, sit etsii kampelut, siinä oli lohi. Oho, joo. Niin, siinä on, kato, se tulee. Menee. Nyt suuistimen kohtaan nyt, kato, mut ei lyö. Ei lyö, ei. Lähti pois vaan. Nyt se kävi tossa pinnassa. Oh. Oi, se on iso. Oh. Täytyykö vapaa pitää alaspäin? Ylös, vapaa pystyy palaamaan. Tai jotenkin vaan. Tuot se tulee. Joo. Miten mä tätä kelaan? Iisisti vaan. No mennä vaan. Ei liian kovaa, kato. Just noin. Se tulee se, kun se on tullakseen. Tää on jo tota. Eikö se on niin iso, että ei se tuu sieltä ihan. Ei, se sieltä. Se oli 10 lohi. No nyt lähti. Jees! En ole näin pitkään ikinä pitänyt lohta. Tuolta se tulee. Pitäisikö sille antaa enemmän painetta? Ei. Ei. Se voi, että se siima kato katkee sitten, jos se... Iisisti vaan. Mä tähän näin. Joo, se jarru. Ei kannata. Kato... Ei lujemmalla. Ei liian kovaa, kato väsytetään se siinä. Nyt se lähti sukeltaa. Joo. Vene menee aika lujaa eteenpäin. Joo. Mä luulen, että tää menee... Ai vitsi, irto! Irtos. Irto. Ai perkele. Oho. No mut siinä oli... Mut se oli siellä, hei. Tää oli tota... Se oli hetke siinä takilaan lähtenä. Oli se aika kauan. Joo. Oi voi, sentään. Joku kympin lohi. Kympin lohi, joo. Oh, perhana. Mitä, olisiko tos voinut tehdä mitään? Ei, se jarruhan siinä on, kato, ei tässä niin... Jarru on tolleen ja noin, niin... Ei siinä voi. Se on peltti, mutta se otti houkutuslevyn takaa, otti. Joo. Takilaan ja se oli syvällä, se oli joku 15 metriä syvällä toi. Joo. No mä lähden kamoin lasket takas veteen onni. Joo. No ei mitään, tää on lohenkalastus. Siellä se oli taas kerran kiinni. Joo, yritettiin ainakin. Joo. Mut hyvän kokoinen. Joo, siinä on vähän actionia, kato yhtäkkiä. Tuo räppäti, että saatais tuon nauhoitus päälle, että näkyis nyt lohi tossa saatana live-paskassa. Niin. Siellä avi tappaa. Po riggen on flasher. Joo. Ei tässä koukuskaan, tääkin on ihan terävä, kato. Joo, joo. Vihaisin on tuota pintaruastetta, mutta siis eihän tässä koukussa mitään vikaa. Eikä se hypännyt mihkään eikä mitään, ei, vaan se vaan irtas. Kokeilen ite noit koukkuun, niin sä oot tuntenut ihan. Joo, ihan, ei se siitä. Mut on ite tälleen tuunattu vähän uutta silmää ja...
Vähän, vähän tussilla, kato, pilkkuja ja sit se on tommonen pikkunen symboli. Ei sanota mikään, mutta siellä on semmonen, siinä on kivekset ja aisa. Siihen se otti. Siihen se otti. No voi hitto vielä. Kato, kyllä mamma tyyppelis ollut... tykkää. Ja tuohon salsa houkutuksemme takaa lähti. Joo, kompeskohan tää sitä? Se kampesi sitä paljon kans, joo. Joo. No vähän nää houkkarit, se on vähän niin ja se tuntuu, että se lähti niinku pyörimään. Joo, se on toi, mut... Se kala, että se ei tota... Ei. Että se oli hankala vei vaan ylöspäin, että toi se pyöri siellä. Mut joo. Ei se mitään, ei se... Se ei vaan ollut kunnolla kiinni, niin ei se ollut meidän kala. Tää on loheuistelu. Tää on, mutta... 2 tuntia Ahvenanmaalla loheuistelu, niin... Lohi kiinni kummiskin. Se oli niin kava kiinni, mä luulen, että se tulee. Sen takia mä lähtin, että mä olin jo... Koukko katon valmiina siinä ja pistetään takas nippuun vaan. Niin, ei siinä muuta. Ei se mitään, se pääsi pohjoiseen jatkaa matkaa ja jatkaa kutua, niin tämmöstä on tää kalastus. Joo. Oh. Ei se mua, niin, mua ei oikeesti harmita niin paljon ollut, mun mielestä se on se action, kun riittää tohon. Sitten jos joo, siis se, ruokakal... sain noin kauan videllä noin isoa kalaa, niin se oli tota, niin. Hauskaa. Mulla ei ole mitään haisua, että miten sitä pitää, pitääkö sitä painaa tuonne alaspäin, että se ei lähde hyppää. Se tulee, vai... tuossa noin se itse, mä luulen, että se oli jotenkin niin oudosti kiinni jäänyt, että se vaan, että silmäkin oli pyörähtynyt ympäri tai jotain. Joo. Semmosta se on. Hyvät fileet meni nyt sinne. Hyvät fileet, mutta hei, se jatkaa, siitä ehkä tulee 20 uutta fileettä tosta lohesta. Niin, kyllä. Ei sitä tiedä. Tai ainakin ehkä yksi lisää. Kyllä. No, mutta ei mitään, otetaan uusi. Jatketaan tota. Se tuossa sataisen penkat, Maariahan minä edes otti. Kahden laivaväylän vierestä. Siinä tuosta 93 waypointilta, niin nappas. Maariahan minähän näkyy tuossa. Ja kobbaklinttarit ja nää. Joo. Et jos tän ehkä haluaa tulla, niin täällä on oppaita kans, kun näitä opastaa näitä lohihommia. Niin pystyy vaikka hotelliin viikonlopussa, niin joku vie sut kalaan. Jos haluaa tämmöstä kokeilla. Joo, ja toi harvoin noin isoa kalaa pääsee Suomen vesillä. Ei pääse, että sen takia tää lohiuistelu onkin iso, koska se on niinku sitä meidän big game kalastusta, mitä ne kalastaa tonnikalaa ja noita doradoja ja näitä, niin se on niinku meidän vastaava täällä Itämerellä. Et. Niin, että ton live-luotamen perusteella voi todeta, että noi niinku sinkoilee tuossa edestakas noiden uistimien vieressä, että ne ei jää sillä niinku seuraamaan sitä, syykaamaan tällä, vaan että ne ui ohi. Ui välillä tänne veneen taakse, ihan niin kauheat kyytiä menee edestakaan. Joo, ei ne niin kuin jää sinne katselemaan niin hauet ja näin, että ne joko ottaa tai ei ota. Joo. Se on niinku, useimmiten ne ei ota. Siinä se on mun. No äsken otti. Äsken otti joo. Mut se on silleen, että mitä mä oon nyt nähnyt varmaan, niin... No viime reissu mä sain yhden, mut heut takilakalas lähti pinnasta, mut kuitenkin ne ehkä nähnyt 100 kalaa ja yksi ottaa kiinni. Niin. Tai 150 kalaa ja yksi lyö kiinni. Niin... Kiva niitä tosi katella. Kyllä. Joo, ja tänäänhän tuossa on näkynyt varmaan parikymmentä kalaa, mutta... On. Ei ne käy kiinni. Mut se... Ne ei vaan ajaltaan kato, ne ei koko ajan syö. Ei. Se on eri, jos löytää semmosia syönnöskaloja. Niin. Mut se, että sen tietää, että siellä on niitä ja ne käy niinku kurkkimassa noita. Juu, ja sit yks kaksi menee hermo pettää ja ne ampuu kiinni. Mut on toi kyllä ihan superhauska fiilis, kun se toi... painaa verrattuna niihin vaikka eilisiin haukiin tai näin, niin sä tiedät, että tosta, nyt ollaan tekemissä niin kuin iso niin, kalan kanssa. Kun se menee, tämä vene menee niin. Kuitenkin nopeasti eteenpäin, se kuitenkin jaksaa mennä vaan. Ja... Joo. On se aika hullu. Ruijan pallas on vähän samantyyppinen. Joo, mutta tämä on tätä ainoata isoa kalaa, mitä me voidaan kalastaa. Ja... Välillä tässä on istu päivät ollut eikä mitään. Mutta sitten kun se lähtee, niin unohtuu ne tyhjät tunnet heti. Se on vähän niin. Niin. Et joillakin... On tosi hankalia vuosia välillä, että kovat jäijät vetää viikkotorkulla tyhjää ja sitten välillä saa niin kuin joka reissulla. Ja... Tämä on oikeasti kalasta niin, niin tuurista kiinnittää. Niin. Tämä meri on aika helvetin. Kattokaa tuonne nyt. Pistä kameraa vähän tonne päin. Se on aika iso tuo meri. Niin. Siellä ei ole mitään muuta kuin pilvet. Niin. Niin, joo, löydä kalat täältä näin. Joo. Mä pääsin maistaa sitä lohta kumminkin. Söin aamupalaskin. Niin sä söit. Mä annoin, niin mä annoin Mikalle tossa. Mä sain pari päivää sitten, niin mä annoin Mikalle tota vähän maistiaista. Niin. Joo, meille tuli tommonen hässäkkä, mitä vene kääntyi, niin se oli saman tien noin takilat sekas. Joo. Tai ei ne ollut niin pahasti, kun mä luulin, se oli ylinvapaa vaako oli mennyt, mutta tota... Poikittain siitä, mutta semmoista, kun aika kovin tuuli ja vastatuulee menee, niin se on vähän tommoista hankalaa välillä. Ja vesillä toi meidän kaveri toi Jonas Idman ja
oli, Jonaksella oli ollut kans tuota häslinkiä. Oliko segelbootti tullut? Joo, pitäis semmonen purjehdusvenen toiminta kieltää kokonaan. Ainakin näillä vesillä. Kun sitä kuulee usein, kun en osaa väistää sitten. Kun ne luulee, että niitä väistetään. Kun millä sä väistät, kun sulla on kilometrin verran kamaa vedossa tossa noin, kummallakin puolella, niin ei sit paljon väistellä. Mut ei ne hiffaa sitä, kato. Ne purjehti ja juos kumppaa vaan. Ja siellä keulahytis vähän piippailee. Eli tässä käy pirumoinen virta tähän myötätuuleen. Joo. Vähän vene menee kauheat kyytiin eteenpäin tässä. Niin, ja ei toi paljon edes putki toi noin. Niin. Meillä on siinä 6-7 kilsaa on nopeus tossa. Eli se on tämmönen ekonomiluokan virtausmittari. Joo. Ei sitä muuta tarvii. On köyhän miehen. Kaikki muu on niin pirun kallista, niin voi jossain säästää. Kato, se otihan me kalaakin, vaikka meillä on tota... Pellit potkii siellä kuitenkin. Tai pyörii. Hyvä vaan, ettei tiiä. Siihen meni ihan sekaisin. Noin. Kun mä tiedän ne, kenellä on ne fishhaakit, mitkä mittaa niitä virtauksia näin, niin... Sulla voi heittää niinku, että takilla menee hyvin ja pinta menee huonosti, tai pinta hyvin ja takilla huonosti. Täytyy niinku siitä päättää, että kummalla sä kalastat. Niin parempi olla tietämättä niin paljon kuin ajaa vaan. Kun sitten sulla menee hermot ihan, pää ihan sekaisin. Miten sä heitä, missä nopeuksessa ja miksi? Kalastatko pinnassa hyvin vai takiloilla hyvin? Niin, parempi vaan nauttia tästä niinku olemisesta ja meri-ilmastosta. Niin. Äsken oli itse asiassa vähän viileämpi, mutta nyt taas on lämmin. Joo. Pitäis omaa purjeveneet tähän. Purjeveneeseen mä en lähde. Purjevene ja golfaus, se on mun seuraavat harrastukset. Ei kumpikaan, golfaus vois maistua, ei, purjevene. Ei varmaan, siin vaan mä yritän sanoa, että mun veneeseen tulee mitäs golfaa. Mun mielestä se tyhmempää harrastusta ei löydy. Sulla on semmoset snobivaatteet päällä, iskan luottokortti takataskussa. Sit sä vet hirveet kännit ja kähmit niitä tota tarjoilijatyttöjä. Kunnon saatana sovinisti touhuu. Helmisen totuus. Tällä tää podcasti pystyy. Helminen vihaa kaikkia. Ja Helmisen välinesuosittelut. Juu, ostakaa live. Kalastaa pelkästään, kaikki voi sitä laajuskaa, mutta heittäkää vaan sitä. On tosi hienoa. No onhan sullakin siinä. Joo, mutta paljon meistä käytä yleensä, kun mä kalastan. No nythän sä käytät sen. Joo, mutta eihän mä sillä heitä. Se on siinä vaan katsoa takiloa, että eihän mä sillä kalasta. Mä vaan näen siinä, miten tapahtuu. Eihän se ole kalastukseen nyt ollenkaan toi. No joo. No mutta onhan toi mielenkiintoista. Niin, siis se... vai ärsyttävää. Kumpi? Niin, no jos se on sillä lailla, että kun sä näet sen kalaa ja sitten tapahtuisi jotain sen jälkeen, niin sitten sillä tiedolla tekisi jotain. Niin, nyt niitä kaloja näkee, mutta ei tapahdu yhtään mitään, niin se ei haittaa. Niin. Kun sä et oikein voi siihen vaikuttaa tohon noin. Niin kuin, no vois periaatteessa veneellä kiihdyttää ja arruttaa ja yrittää jotain tehdä, mutta... Laiva lähtee, niin pakko lähteä kohti Helsinkiä. Joo. No mut meillä oli kalakontakti sentään. Meillä oli kalakontakti, eli kahdelta lähdettiin ja kello on nyt 10 ja niin. Suht nopeasti nappasi kala. Joo, se oli pari tuntia oli kamaa, mutta se oli kauhea tuuli, että pystyi siihen eka 3-4 tuntia kalastaa kunnolla edes. Mentiin vain niin olosuhteen mukaan. Tää on loheuistelu. Kyllä. Mutta on tää ihan jännää puuhaa. Oh. Silloin kun se kala otti, me sähdettiin kaikkea muuta, paitsi keskittyi siihen kalastamiseen. Niin, niin. Yritin saada toi näytön toi live-luotaan. Live-luotaan, piti saada niinku nauhoitus päälle ja näin. Niin. Ei ehitty, jäi se homma kesken, kun lähti takilasta. Niin. Joo. Oli se kiva saada vähän actionia siihen. Kyllä. Siinä on se sykeydetty äkkiä. Niin. 40-2000 tuossa noin sekunnin aikaan. Niin. Niin. Siinä on suonet kovilla. Joo. Me lähdetään nostamaan noita vehkeitä ylös. Ja... Joo. Mutta täältä näitä lohia saa. Joo. Eiks näin? Joo. Se on moi. Moro.